Joo, kiitos. Mun pitäisi saada nyt seuraavaksi täältä jaettua tämä esitys, mutta se ei nyt jostain syystä mulla onnistu, mutta mä joudun sitten vaan tekemään vähän tällä toisella tavalla. Eli jaan tämän koko työpöydän ja sitten laitan, näkyykö nyt? Näkyy. No hienoa. Eli seuraavaksi tämä työskentely on ehkä nyt vähän harhaanjohtava sana, koska me käymme läpi kaksi erilaista väkivaltaan liittyvää esimerkkitapausta, joita toki saatte kommentoida siellä chatissa, kuten kaikkea muutakin, mutta ehkä se on sitten tämän työskentelyn nyt, että me työskennellään täällä ja te voitte kuunnella ja teidän aivonne pääsevät työskentelemään. Menee pois täältä kohta. Mutta haluamme siis havainnollistaa, millaisia nämä tapaukset sitten voi olla ja myös mitkä ne eri palveluiden ja eri vaiheissa myöskin nuorten kanssa toimivien palveluiden ikään kuin vastuut ja toimintatavat sitten voisi olla ja mitä se sensitiivisyys sitten konkreettisesti siellä tarkoittaisi. Ja mä haluan vaan niin kuin varoittaa, että tässä tulee jonkin verran semmoista sanallista yksityiskohtaista kuvailua näistä niin kuin väkivallan tavoista sekä henkisestä että jonkin verran myös fyysisestä. Ja tämä totta kai, varsinkin jos itse kuulija siellä kuullut kyseisiin vähemmistöihin, niin nämä saattaa herättää tunteita. Et jos tuntuu siltä, että ei just nyt halua kuunnella kauhean yksityiskohtaisesti, niin voi myös sitten tämän seuraavan parikymmentä minuuttia olla vähän niin kuin vähemmällä tarkkaavaisuudella ja palata sitten kuuntelemaan sitä loppuyhteenvetoa. Mutta nyt olisi se aika, kun voisi näyttää sen videon, mikä meillä on siellä. Eli mun pitää varmaan lopettaa tämä jakaminen nyt ja siirryttäisiin katselemaan videota. Mulle on käynyt semmoinen yksi aika pelottava kokemus kerran, kun vuosia sitten olin silloisen poikaystävän kanssa yhdessä ja mä olin menossa just autolla töihin ja oltiin jossain parkkipaikalla ja sit mun se poikaystävä oli siinä autossa mun kanssa ja sit me niinku musta tuntuu, että me ei oltu seurusteltu kovin pitkään, niin me oltiin vielä jotenkin tosi ehkä niinku silleen ihastuttu toisiimme ja silleen, ja sitten me niinku jotenkin suudeltiin siinä auton takapenkillä ehkä hetki, ennen kuin mä menin niinku töihin. Ja sitten ja se oli siis postissa se työ, eli kello oli aika myöhään. Ehkä, ja se mitä tapahtui oli, että tuli niinku iso joukko niinku nuoria, ehkä silleen joku 12 ihmistä. Suuri osa mies oletettuja. Ja sitten ne niinku jotenkin huomas, että me suudeltiin. Ja sitten ne niinku ympäröi sen mun auton ja alkoi niinku jotenkin huutelemaan. No, humalainen joukko miehiä, jos ne näkee niinku kaksi miestä suutelemassa, niin mitä ne nyt sitten huuteleekaan. Ja sitten jotenkin alkoi niinku lyömään sitä niinku autoa kattoon ja silleen niinku härnäämään ja toki tiedä miksi sitä voisi kutsua. Ja sitten mä muistan sen hetken, koska se oli niin niinku, tai se oli vaan jotenkin, koska mua pelotti se, että et yltyykö tää tästä, että meneekö tää pahemmaksi, koska ne niinku semmoisessa joukossa se niinku jotenkin voimistuu se niin kuin ihmisten reaktio siihen. Niin sitten mä niin kuin pyysin, sanoin mun sille exälle tai silloiselle poikaystävälle, sanoin, että soita jo poliisit. Sitten hän alkoi soittaa poliisia. Sitten mä nousin niin kuin siitä autosta ulos ja sanoin, että me poliisi on matkalla, että voitteko lähteä pois. Ja kun mä ajattelin, että niin kuin se ehkä auttaisi. Ja sitten ei sekään niinku ihan kyllä heti auttanut. Mutta sitten ehkä ne niinku sit kun tuli se hetki, että niinku että mä just mietin, että tuleeko se nyt niinku mun päälle ja onko tää niinku nyt tässä, että mikä olisi sille jotenkin tosi surullinen loppu jossain niinku kesätyön parkkipaikalla kuolla vaikka johonkin humalaisen joukkoon ohikulkuun jotenkin sille tosi niinku semmoinen
Tuo oli semmoinen hassu tilanne vaan siinä, kun ajattelin sitä, että onko tämä, tätäkö tämä eläminen on, niin sitten ne niin kuin rauhoittui ja niiden mukana oli niin kuin muutama niin kuin nainen, en mä tiedä, oliko siellä niin kuin jotenkin tyttöystäviä, jotka sitten niin kuin ehkä rauhoitteli niitä ja sitten ne niin kuin oli, nekin oli sille ehkä huudellut, mutta sitten ne ei ehkä tykännyt siitä, että se olisi mennyt sitten kai väkivaltaiseksi. Niin sitten nähti pois ja sitten me siitä rauhoiteltiin toisiamme hetken, että näin just kävi. Hirveän nopeasti se vaan tuli ja tapahtui ja ei siinä oikein. Tuli aika semmoinen voimaton olo ja semmoinen, että ei ole niinku mitään kontrollia. Et loppujen lopuksi, jos enemmistö ihmisistä haluaa sut hakata, niin kyllä ne sut sitten onnistuu hakkaamaan, jos ne haluaa. No niin, nyt katsottiin video, jossa tosiaan Emil kertoi oman kokemuksensa tämmöisestä väkivallan uhasta tai väkivallan tilanteesta, jossa oli läsnä väkivallan uhkaa hänen kohdistuen. Eli tuossa ei valitettavasti ollut tekstityksiä tuossa videossa, että voisin ehkä lyhyesti kerrata. Eli siinä tosiaan Emil tässä kertoo, että tilanne oli semmoinen, että hän oli ollut autossa parkkipaikalla ja suudellut siellä autossa sisällä sitten silloista poikaystäväänsä. Ja siihen oli sitten tullut, kello oli ollut niin kuin ilmeisesti aamuyön tunteja, ja siihen oli tullut sitten tämmöinen humalainen joukko ihmisiä, jotka oli sitten alkaneet huudella heille jotain ja oli siinä hyvin lähellä autoa ja oli niin kuin ollut aika uhkaava ja pelottava tilanne ja he oli sitten soittaneet poliisille ja Emil oli sitten jopa itse mennyt ulos sieltä autosta ja sanonut heille, että voitteko nyt niin kuin rauhoittua. Ja siitä se tilanne oli sitten rauhoittunut ja tämä porukka oli kyllä niin kuin jo ennen poliisin tuloa tosiaan lähtenyt sit pois. Ja itse asiassa tässä Emil ei muista kertonut, että tuliko poliisi paikalle lopulta vai ei. Mutta tällainen tilanne siis. Ja siinä oli sitten aika paljon tunteita tietysti herännyt ja ihan niin kuin kuoleman pelkokin oli käynyt mielessä ja niin kuin semmoinen ehkä myös hämmennys siitä, että tämmöistäkö niin kuin tapahtuu ja että tuommoinen väkijoukko tosiaan voisi mut tässä hakata tässä parkkipaikalla ollessani menossa töihin. Ja tässä on sitten muutama näitä niinku pointteja, mitä me haluttaisiin ehkä tästä vähän käydä läpi. Eli tietysti tässä kyseessä oli tämmöinen niinku väkivallan eskaloitumisen pelko, eli se, että oli ihan todellinen niinku uhka siitä, että tämä väkijoukko alkaisi käyttää väkivaltaa. Ja tämmöinen niin kuin tilanteen rauhoittaminen sillä omalla toiminnalla, eli varmaan aika niin kuin harva lopulta tai aika niin kuin poikkeuksellistakin jopa, että Emil oikeasti meni ulos sieltä autosta oma-aloitteisesti ja pyysi näitä ihmisiä, näitä humalaisia ja ehkä aggressiivisia ihmisiä rauhoittumaan, mikä oli tietenkin hänelle niin kuin henkilökohtainen riski. Ja kuitenkin teki sen ja se sitten siinä tilanteessa osoittautui niin kuin järkeväksi valinnaksi. Mutta ehkä ihan kaikki ei kuitenkaan tällä tavalla voisi toimia tai haluaisi toimia, eikä ehkä olisi aina järkevääkään. Ja että tietysti niin kuin jo tällainen pelko sitten voi olla aika vakava asia ja traumaattinen asia. Toisaalta sitten tämä poliisille soittaminen, että Emil tässä aika herkästi niin kuin tarttui siihen puhelimeen sitten tai jompikumpi heistä tässä tilanteessa sitten oli soittanut poliisille, vaikka ikään kuin mitään väkivaltaista ei ollut vielä tapahtunut, mutta että semmoinen uhka oli. Mutta että tässä ehkä just pohditaan sit sitä, että tässä on aikaisemminkin Linnaakin on nostanut ja muuten nostanut esiin sitä, että sitä niinku epäluottamusta viranomaisiin saattaa olla sateenkaari-ihmisillä, niin sitten ehkä, että joillakin tuohon poliisiin paikalle soittamiseen voisi olla pikkusen korkeampi kynnys kuin mitä tässä tilanteessa nyt tuli esiin. Sitten Teija, haluatko jatkaa tästä? Joo, kiitos. Vielä muutamia pointteja. Eli ehkä ihan aluksi haluan vielä just korostaa sitä, että tosiaan, että vaikka tässä tilanne ei eskaloitunut väkivallaksi, niin jo pelkästään tietenkin väkivallan uhka voi aiheuttaa vahvaa ahdistusta ja pelkoa ja voi myös traumatisoida siinä tilanteessa. Että tässä videolla ei nyt tullut esiin sitä, että esimerkiksi millaisilla fiiliksillä Emil sitten meni siitä töihin tai meni seuraavana päivänä töihin, kun joutui palaamaan sinne niin kuin vielä fyysisesti samalle paikalle. Ja että alkoiko hän esimerkiksi tehdä jotakin varotoimenpiteitä, että tällainen ei mahdollisesti toistuisi.
ja näin. Eli on tärkeää sitten tunnistaa myös niitä niin kuin seurauksia ja vaikutuksia siitä, mitkä voi näkyä joko aika nopeastikin sen tapahtuman jälkeen tai toisaalta sitten vasta hieman niin kuin pidemmällä aikajänteellä. No mistä voisi saada tukea tällaiseen tilanteen jälkipurkuun? Tietysti esimerkiksi rikosuhripäivystys, myös valtakunnallinen kriisipuhelin, jos haluaa vaan niin kuin purkaa sitä niitä fiiliksiä, mitä siihen asiaan liittyi. Totta kai myös paikallinen nuorten kriisipiste tai esimerkiksi opiskelijaterveydenhuolto. Tosin tässä oli kyseessä kesäaika, eli silloin on hankalampi ohjata sinne. Mutta että niitä tahojahan on monia, jonne voi ohjata nuoren, jolla on ollut tämmöinen kokemus ja joka niin kuin pohtii sitä ja haluaisi päästä sitä purkamaan. Eli tavallaan on myös tärkeää tunnistaa se, että et miten käsitellään niin kuin rikosasiaa ja tehdäänkö mahdollisesti rikosilmoitus tai muuta, mutta mitä on sitten se muu psykososiaalinen tuki, mitä tässä tilanteessa voi olla tarpeen saada. Ja kaikista tärkeintä on, kun lähdetään käsittelemään tällaista tilannetta nuoren kanssa, niin se, että ei vähätellä sitä nuoren kokemusta, vaikka se olisi ollutkin jotenkin, vaikka se väkivallan uhka olisi vain ollut läsnä, mutta se ei olisi eskaloitunut, tai että se olisi ollut hyvin lyhyt, pieni, hetkellinen, ohimenevä tilanne, että se näyttäisi niin kuin ikään kuin ulkopuolisen näkökulmasta siltä, että eihän toi nyt ollut hirvittävän vakavaa, niin ei voida koskaan tietää sitä, että miten pelottava, miten vakava ja vaikea tilanne se on sille kokijalle siinä ollut. Ja lisäksi se, että oliko kyseessä esimerkiksi just ensimmäinen kerta, kun se tapahtui, ja esimerkiksi Emil tuossa kuvasi, että et käy semmoinen ajatus mielessä, että onko tämä nyt niin kuin, että onko tämä todellista, että tälleenkö mulle nyt käy, tälleenkö mut täällä vaan seuraavaksi hakataan, tai toisaalta, että jos se on niin kuin toistuvaa, se sellainen väkivallan uhka, niin millaisia kumuloituvia vaikutuksia sillä sitten on. Ja haluan myöskin tässä niin kuin korostaa sitä, että se, että vaikka se väkivallan uhka ei kohdistuisi itseen, niin sen todistaminen voi silti olla hirvittävän raskasta nuorelle, esimerkiksi silloin, jos se kohdistuu johonkin ystävään, mutta myös silloin, jos se kohdistuu esimerkiksi johonkuhun samaan vähemmistöön kuuluvaan, jota nuori itse ei esimerkiksi tunne, mutta näkee vaikkapa kadulla, että jollekin toiselle seksuaali- tai sukupuolivähemmistöön kuuluvalle huudellaan jotakin tai uhkaillaan väkivallalla, niin tavallaan se samaan vähemmistöön kuuluminen silloin aiheuttaa sen, että sehän voisi potentiaalisesti kohdistua se väkivalta tai väkivallan uhka silloin myös nuoreen itseen. Eli se on myös kuormittavaa. Ja sitten ehkä se mitä vielä viimeiseksi voisin tuoda esiin, että myös se väkivaltakokemuksesta kuuleminen tai esimerkiksi lukeminen voi olla kuormittavaa. Ja siksi mekin haluttiin tässä alussa tuoda esiin se, että mitä me tässä oikeastaan käsitellään ja että on tosi ok, jos ei halua niitä asioita kuunnella. Koska esimerkiksi tulee mieleen viime vuodelta sellainen tapaus, jossa transnaisen murha tuli esiin Suomessa ja siitä aika paljon uutisoitiin ja keskusteltiin myös niin kuin julkisesti, niin vaikka ei tuntisi tätä henkilöä henkilökohtaisesti, niin pelkästään siitä asiasta lukeminen voi olla hirvittävän raskasta, herättää huolta ja pelkoa ja ylipäätään sellaisia vaikeita negatiivisia tunteita ja ajatuksia. Ja olisi tärkeää, että meillä olisi tukea myös niihin tilanteisiin nuorille. Eli että me ymmärrettäisiin se, että kuinka moninaiset ja laajat sen pelkästään jo väkivallan uhan vaikutukset on. Odotetaanko sitten ihan pieni hetki kommentteja tai kysymyksiä tähän ennen kuin mennään tuohon meidän toiseen keissiin? Voidaan ottaa. Meillä on 5 minuuttia aikaa vielä käydä se toinen tässä, mutta tietysti otetaan tähän kommentteja, jos on tullut sinne chattiin. Ainakaan vielä ei täällä chatissa näy. No voidaan sitten ehkä käydä tämä toinen ja sitten voidaan ottaa ne siihen lopuksi myös yhdessä. Jeps. Toinen on nyt tässä vaan näin sanallisena tai kirjallisena tässä slaidissa. Eli seuraava tilanne olisi tämmöinen, missä on tosiaan henkistä väkivaltaa perheessä, kuten aiemmin mainitsin, niin tämä on ehkä semmoinen väkivallan muoto, ja niin kuin, joka helposti ehkä jää piiloon ja mitä ei sitten siellä palveluissa aina ehkä osata tunnistaa. Eli tässä esimerkkitilanteessa, joka on fiktiivinen, 16-vuotias syntymässä pojaksi määritelty nuori on vanhemmilleen kertonut olevansa tyttö ja kertonut heille uuden nimen, jota haluaa itsestään käytettävän ja myös halun hakeutua sukupuolen korjaukseen siihen prosessiin. Ja vanhemmat on kuitenkin kieltäytyneet tätä hyväksymästä, tätä identiteettiä ja nimeä, eli käyttävät edelleen sitä vanhaa nimeä. Sanoo, että tämä heidän lapsensa ei ole tervetullut kotiin tytön näköisenä ja kutsuu tätä sukupuolta ja identiteettiä luonnottomaksi ja sanovat nuorta sairaaksi.
Ja tämä kuvailu on sitten nuori ehkä kertonut jossain palvelussa tai muualla. Ja tässä nyt ne kysymykset onkin ne, että mistä tämä nuori voi saada tukea ja miten nuori tulisi palveluissa kohdata. Ja Teija kertoo meille sitten enemmän tästä. Yes, kiitos Heta. Eli tosiaan tärkeimpänä asiana olisi se, mistä olikin puhetta, että on tärkeää tunnistaa, että tämä on yksi henkisen väkivallan muoto ja oikeastaan yksi aika niin kuin tyypillinen tai valitettavasti tosi yleinen väkivallan, henkisen väkivallan muoto, jota kohdistuu transnuoriin. Ja se on, niin kuin, kuten jo tuossa tulikin esiin, niin sitä ei aina palveluissa tunnisteta ja itselläni niin kuin lastensuojelutyössä sosiaalityöntekijänä on myös sellaisia kokemuksia, että lastensuojelutyöntekijät ei välttämättä myöskään osaa asettua sen nuoren puolelle siinä, vaan lähdetään ikään kuin tukemaan sitä vanhempien näkemystä siitä. Ja tavallaan silloinhan se nuoren tukeminen ei onnistu ja se perheen kanssa työskentely ei onnistu. Eli on hirveän tärkeää tunnistaa se, että mikä on se lapsen etu siinä tilanteessa. Ja tästä olikin jo aiemmin, että sosiaalinen transitioituminen, se nuoren itsemäärittelyn kunnioittaminen, toivotun nimen käyttäminen ja myöskin sen nuoren sukupuolen ilmaisun kunnioittaminen just sellaisena, miten nuori sitä itse kokee hyväksi ilmaista, niin on äärimmäisen tärkeää. Ja sen tulisi lastensuojelussa ja myös muissa lasten ja nuorten palveluissa olla se niin kuin ensisijainen toimintatapa. Tässä tosiaan kyseessä alaikäinen, niin voi tulla kyseessä lastensuojeluilmoitus tai toisaalta sosiaalihuoltolain mukainen yhteydenotto tuen tarpeen arvioimiseksi. Ja on tärkeää tietysti tietää, että miten siellä omalla paikkakunnalla hoidetaan ylipäätään näitä asioita, millainen yhteistyö, jos on esimerkiksi itse koulukuraattorina tai terveydenhoitajana tai muuna, että millainen se yhteistyö siellä lastensuojelun tai perhesosiaalityön kanssa on. Ja tosiaan se, että tunnistaako lastensuojelu tai perhesosiaalityö tämän nuoreen kohdistuvaksi väkivallaksi. Ja yksi haaste on ehkä se, että työntekijällä ei ole riittävästi tietoa siitä, miten tällainen toiminta vahingoittaa nuorta. Joskus voi ajatella myös niin, että nuoren ikään kuin tulisi vain kestää se, että vanhemmilla on vaikeaa hyväksyä tätä asiaa. Ja sekin on tavallaan niin kuin väärä tulkintatapa. Totta kai nuorta voi tsempata siihen, että se ei tule tapahtumaan niin kuin sormia napsottamalla se vanhempien toiminnan ja asenteiden muutos. Mutta sen lapsen tai nuoren suojelu siinä tilanteessa on kuitenkin tärkeintä. Akuutissa kriisitilanteessa voidaan tietysti ohjata nuorten turvataloon tai vastaavaan, mikä siellä omalla paikkakunnalla sitten toimiikin. Ja on tärkeää kertoa nuorelle sen omista oikeuksista, eli esimerkiksi siitä, että millaisiin palveluihin on oikeutettu ja millaista suojelua on oikeutettu saamaan väkivaltatilanteessa. Ja on hyvä tunnistaa myös se, että erityisesti tällaisessa tilanteessa se asunnottomuuden ja myös piiloasunnottomuuden riski kasvaa. Eli nuori saattaa esimerkiksi päätyä punkkailemaan sinne kaverin sohvalle, koska ei kestä olla kotona. Ja se voikin olla paras ja ehkä turvallisin vaihtoehto siinä akuutissa kriisitilanteessa. Mutta sitten toisaalta riskinä on se, että palvelut ei ehkä tunnista tätä tilannetta. Virallisten asioiden hoitaminen vaikeutuu, jos ei niinku, tavallaan ole vielä, että on alaikäinen ja ei pystykään vanhempien kanssa niitä asioita hoitamaan tai että postit menee sinne vanhemmille, vaikka asuisikin jossakin muualla. Ja tietysti sitten voi käydä myös niin, että nuori joutuu etsimään yösijaa ihan sieltä niin kuin ei niin turvallisten ihmisten luota, ja tosiaan se riski vastikkeelliseen seksiin myös kasvaa tyypillisesti tällaisissa tilanteissa. Ja ajattelen, että tosiaan tärkeintä on se, että tämä tunnistetaan, jos nuori tulee kertomaan tämmöistä tilanteesta, ja jokaisella lasten ja nuorten parissa työskentelevällä ilmoitusvelvollisuus sieltä laista, niin sen mukaan toimitaan ja sitten tosiaan pohditaan sitä, että millaista psykososiaalista tukea nuori voisi tässä tarvita. SETAn yhteydessähän toimii sukupuolen moninaisuuden osaamiskeskus, joka tarjoaa psykososiaalista tukea sukupuolta pohtiville, transihmisille, intersukupuolisille ja heidän läheisilleen. Eli se voi olla yksi taho, mihin voi myöskin ohjata. Tämä tässä lyhykäisyydessään, katson kelloa, että meidän aika on täynnä. Edelleen saa tietysti tuonne chattiin laittaa kommenttia tai kysymyksiä näistä keisseistä. Kiitos tässä vaiheessa. Kiitos.